teen selväpäivä ja kippiskulausbiisejä, niin jengi varmaan luulee, että mä niinku vittu, tai mä ihmettelen sitä, että jengi niinku luulee, että mä niinku dokaan joka päivä. Tai sitten, että biisejä jostain panemisesta tai jostain, niin ei sekään nyt silti tarkoita, että mä nussisin niinku 3 kertaa päivässä. Mä niinku kerkiä, enkä mä vittu edes jaksaa. Poiketaanko me huomenna, kun lähdetään niin Tampereen kautta, niin äijät kerkiää vielä sinne Ideaparkkiin, sinne Angry Bird-kisoihin. Ja me siihen kamppiin varmasti. Sehän on ilmoittautumisethan on vetämässä, että periaatteessa. Jaa, sinne kamppiin? Ei, siis Ideaparkkiin. Ideaparkkiin. Koska se kamppi on? Viikon päästä. Mikä päivä se on? Perjantai. Mutta se oli puolitoinen. Finaalit on lauantai. Lohjan keikka oli muistaakseni silloin samana päivänä, niin siinä voi katsoa eka, tiiäksä, päivällä mennään, opetaan Angry Birdsin kisat siinä alta pois ja sitten illalla keikalla. Sun pitää vittu aamulla mennä sinne, että sä nyt päihdät jonkun napen jollain, tiiäksä, 500 000 pisteillä. Joo, kyllä. Et sinne koko päiväksi katon jauhaa vaan ja siitä sitten, tiiäksä, hommiin illaksi. Mitäs ne finaalit on lauantaina? No kai finaaliin jatketaan siitä katon lauantaina. Tää on meidän keikkipaikka. Joo, oma rillo. Mä olin täällä dokaamassa silloin, kun mä olin Sivarissa. Hei, nyt mä muistan tän mestan. Sä mun kengät? Se onkin toi N-ovi tuo. Joo. Aivan, tää oli tää. Niin, ja tästähän meillä on ne... Pillu siinä on auto edessä. Täällä oli superhikinen pikkupäkkäri. Älä saa. On tuo vitun alakerrassa. Hyviä muistoja. Älä vaan, kun mä muistan ne ennät. Hyviä muistoja. On niin paljon kamaa, että näillä voisi vetää tänne Hardball Areenalla keikan, mutta ollaan tämmösen 200 ihmisen klubissa. Ja kerran yksi tyttö oli tehnyt semmosen ihanan paperin, missä se niinku oli, sillä oli 10 kysymystä kaikkea. Mikä sun lempiruoka on? Onko sun mielestä musiikki sopivaa 11-vuotiaalle? Ja mä hetken aikaa mietin sitä, että hetkinen, että 11 V, niin ei vitussa kyllä oo. Et en mä, siis että K18. Tämähän on ollut siitäkin niinku hullua, että kun mä oon luullut, että mä teen lähtökohtaisesti aika lailla niinku semmoista äijäpitosta musiikkia ja mä oon luullut, että mun fanit on about vittu 70-80% äijiä. Kiertueen aikana nyt, mitä on tässä nyt huomannut, niin enemmän ja enemmän tulee niitä muijia sinne eturiviin ja en mä tiedä. Rääväsuu. Petri on Suomen virallinen rääväsuu. Lähtisitkö sen kanssa jatkoille? Lähtisin. Minkä takia? Minkä takia me lähtöis? Se on mies. Rakastan naisia ja en pysty olemaan ilman niitä ollenkaan. Ja jossain kohtaa on semmoista ihme sovinistisika-leimaa yritetty mulle laittaa ja se ei kyllä pidä millään paikkaansa, että pois se minusta. Mulla on sellainen tunne, että se on vähän sovinisti, mutta se voi olla sen imago myös. Se osuu kaikkiin, se tavallaan koskettaa kaikkiin ja se on niin maanläheinen. Sillä on hyvät sanotukset ja mun mielestä sillä on hyvä lava-esiintyminen myös. Mä voin leijata. Missä se veitsin? Ai, Vedäks mä ihan näistä? Juu. Se on tässä matkaa. Tehdäänkö tällä lailla? Pidä sielläkin ja mä venytän näin ja sitten aika kapeita soiroa tässä saada kunnolla. Tänään kairataan vittu, mennään tonne vittu Päijänteelle ottaa pienet
Lahnaa vittu kairataan. Tänään on Petri Nygårdin keikka ja otetaan se niinku ihan lunkisti, eli meidän tapaa kovaa. Älä on mauta. Batman voi kertoa jonkunlaisen Batman on antanut kaikkensa. Normi-ilta lähti vaan käymään. Ei vittu. Onko liian hieno? On noin vähän liian isoja. Siis mun mielestä saksilla puolet näistä. Joo. Melkein. Vai lähtisikö ne tälleen? Niin jos ne pyörittää, niin ehkä. Siis ihan vitun nätti tuli herra. Mä odotan kesää. Niin mäkin. Sitten tehdään isoja paitatuurauksia. Se on ihan menevää, tällaista bilemuusaa, erittäin hyvä. Tää räjähtää tää helvetti palatsi vittuu tästä. Kunhan pääsis liikkumaan. Eiköhän se Toffe mun hatun tonne ylös. Siis se on varmaan oikeesti siellä ylhäällä, toivottavasti. Keikka peruttuu, ei oo kalastajahattua. Käys toi Pepa hattu siellä. Hei, kuuleeko sä mitään? Onks Pepa hattu siellä? Musta hattu. Kalastajahattu. Elikkä se on niissä kamoissa ollut, mitkä on ollut tuossa bussissa. Okei. Täällä on mennyt. Joonas, ootko siellä ovella jo? Kansalaiset, hyvä nuoriso, tällaisina vaikeina aikoina on tärkeää, että meille kansalaisille löytyy tällainen tukipilari ja henkireikä kuin Petri Nygård meille on. Onkin äärimmäisen tärkeää, että me tuemme tällaista artistia, joka luo meille hyvät päivittäiset elämiseen tarvittavat arvot, ja vuorovaikutuksena hän antaa meille niin paljon elinvoimaa ja mielihyvää. Hyvät kansalaiset, medbörjare, se on Petri! Se on rapinat irti! Kaikki ketkä lähtee laivalle mun kanssa, vittu ne kädet ilmaan! Mun räppi, ääni aallot tukkii, on aina kasvu joulupukki, on vittu pukki kun Kanerva. Nurrefoni tukkii kun Kanerva, no niin. Tulin pakkaan sekoittaa ja nyt sun lakkaa sekoittaa, kuitenkin täällä taas. Vittumaisella päällä taas. Petri on mennyttä höpö, ei millään niinku Mari Kopo jos söpö. No kai sekin nyt menis vaivalla, jos oltais Ruotsin laivalla. Ajateltiin, että jos mä en yleensä rupea vetämään mitään vitun keikkoja, niin että niin kuin mitä mä oon koko ajan tehnyt tässä ja jatkan tekemistä koko ajan, mitä tietenkään mulle ei suoda ja mulle ei ikinä anneta siitä mitään niin kuin konkreettista kiitosta ikinä, että mä kaikesta tästä, koska mähän teen vaan tosi paskaa musiikkia ja tämähän on vaan huumorimusiikkia, mitä ei pidä ottaa tosissaan ja kaikkea muuta paskaa, ihan mitä vaan. Mutta että siis, että mähän niin kuin nostan rimaa tässä niin kuin koko ajan. Mä teen niin hyviä biisejä, mä teen niin hyviä vitun videoita, että tuolla on jengi hädässä ja ihmetellään, että miten vitussa tää voi selvä päivä olla 3 miljoonaa ja mitä vittu ikinä. Ja sitten sama homma tuossa keikka live-hommassakin niin, että tiedätkö, vetäkää vittu parempia keikkoja. Antakaa ihmisille enemmän vittu niin kuin katsottavaa. Mun keikat on myös paljon, se on semmonen visuaalinen, tiedätkö, viihdepläjäys. Tavallaan, niin kuin, että se on niin kuin show, eikä siinä ole, että
totta kai musiikista lähdetään ja ilman sitä se ei ole puhuttu mitään, mutta että siinä voi laittaa kylkeen kaikkea muutakin. Niin. En mäkään ole mikään, en mä ole ikinä sanonut, että mä olisin mikään kovin jätkä ja en ole ikinä sanonut, että olisin mikään enemmän kuin mitään muut. Mä oon ihan loppujen lopuksi ihan tosi tavallinen.